Sitten katsotaan vähän sellaisia asioita, kuten mitä sanotaan, ketä vappuun kutsutaan, mitä vappuna tehdään ja mitä syödään. Me sanotaan hyvää vapupäivää. Joo. Se on oikein. Vappuna kotona on. No mitä tässä kuvassa on? Ilmapallo. Joo. Ja entäs täällä? Juhlapöytä. Joo. Joo. Näin juhlapöytä. Pöytä koristellaan. Millä pöytä koristellaan? Ehkä me koristellaan salaattia. Erilaisia ruokaa, salaattia, viinejä. Joo, pöydällä on. Joo. Erilaisia ruokia, viiniä, salaattia. Mutta ihan koristeena. Joo. On. Serpentiinejä. Voitaisiin katsoa. Ehkä hieman vappuun liittyviä kuvia ja jutella niistä. Nämä kuvat on Papunetista, eivät ole Kimaran omaisuutta. No. Vappuviuhka. Millainen on vappuviuhka? Värikas. Joo. Entäs vappupilli? Millainen on vappupilli? Ehkä se on tosi äänikäs. Joo. Ja Anita. Äänekäs ja... Mä olen Anita. Hei, Anita. Hei. Katsomme vappuun liittyviä asioita tänään. Sitten vapputori. Mikä on vapputori? Ilmapallo. Vapputorilla
on ilmapalloja. Mitä muuta papputorilla on? Papputorilla on paljon juhla-asioita. Mitä muuta? Ehkä juoda ja ruoka. Joo, tosi hyvin arvattu. Kyllä, papputorilla on juomista ja ruokaa. Kyllä. Ja käsin tehtyjä asioita. Kyllä, käsin tehtyjä asioita, käsitöitä. Sitten voitaisiin vähän simaan liittyen. Mitä on sima? Se maistuu tosi makealta. Joo. Mitäs muuta simaan liittyy? Se on makeaa. Sitruunan sisälle. Minä en itse asiassa ole ihan varma. Tuleeko siihen sitruuna, mutta ehkä. Ehkä. Oletko tehnyt simaa? Joo. Joo. No sitten. Entä muuta? No minkä väristä sima on? Sima color. Joo. Onko? Poli. Onko ruskea? Mä en tiedä. Joo. Tumman keltainen ehkä. Kyllä. Vähän. Simasta. Sima voi olla ruskeaa tai tumman keltaista, joo. Se on pääjuoma tänä päivänä. Joo. No vappuna on myös ilmapalloja. Onko teillä
ilmapalloja kotona? On paljon. On kotona ei ole. Joo. No vappuna juhlitaan. Vappuna juhlitaan. Miten vappuna juhlitaan? Viettämään tätä päivää. Ystäviä kanssa. Mm-hmm. Kyllä, ystävien kanssa. Eikä kaikki ylioppilas on joljavat. Heillä on keskustan. Mm-hmm. Keskustassa, at the center. Joo. Kyllä. Ylioppilaat tulevat keskustaan, city center. Mites muuten? Heillä on jouvat ja soijavat grillat, eikä? Meillä on juhlat, niinkö sinä sanoit? Ihmiset tai oppilas. Teitä on vapun, ihmiset. Joo. Juovat, syövät. Mitä he juovat? Viiniä tai ylottaa. Champagnea. Joo. Vapun päivänä kadut ovat täynnä ihmisiä. Ihmiset ovat ottaneet esiin kevät vaatteet. Joo. Ravintolat myös ovat täynnä. Joo. Ruokailijoita. Joo. Lapsilla on myös ilmapalloja. Joo, lapsilla on ilmapalloja. Se on täysin totta. Joo, ja vapu huiskeja. Joo. Kyllä. Myös syödään tippaleipä ja juodaan siima. Joo. Tässä oli paljon sitä, miten vappua juhlitaan. Ylioppilaskattu on paassa myös. Anteeksi? Ylioppilaskattu on paassa. Onko? Joo. Sitten tässä on vähän muuta vappuun liittyvää. Tässä on vappuruokia.
Serpentiini. Mitä serpentiinillä tehdään? Koristele. Joo. No simasta jo puhuttiin. Entäs hattara? Millaista hattara on? Hattara on makea. Joo. Ehkä todella. Pehmeä. Joo. Yeah. Vaari on pinkki. Kyllä. Entä tippaleipä? Oletteko koskaan syöneet tippaleipää? Onko joku syönyt tippaleipää? Joo, minä söin. Joo. Millaista tippaleipää on? Myöskin on makea ja I don't know, crispy. Joo. Krispi on hyvä sana. Mietin, mikä se olisi suomeksi. Rouskuvaa. No vappuna näkee ylioppilaslakkeja. Keillä on ylioppilaslakki? Olen nähnyt netissä, että melkein kaikilla ihmisillä on ylioppilaslaikit. Joo. Joo. No, ylioppilaslakin saa, kun valmistuu lukiosta. Eli joo, yleensä melkein kaikilla, jotka sit kävelee. No millainen ylioppilaslakki on? Valkoinen. Kyllä. Valkoinen ja vähän musta. Mutta se on riippuu, kun millainen opiskelija se on Putin image, like you, it depends also. Graduated, valmistui. Ehkä millaisesta koulusta valmistuu. Hyvin selitetty, että se vähän riippuu. No, vappuna voi myös olla juhlahattu. Millainen on juhlahattu?
Iloinen. Iloinen. Värikäs. Ehkä pähvipaperi. Anteeksi? Ehkä pähvipaperi. Tai ei. Joo. No, onko teillä juhlahattuja? Onko lapsilla koulussa ollut juhlahattut? On. On. Millaisia ne olivat? Keltainen. Juhlahattu keltainen. Joo. Sitten munkki. Oletteko syöneet munkkeja? Joo. Millaisia ne olivat? Olivatko hyviä? Joo, se on makia. Aamulla minä soin. Joo. Mutta minä en halua sokeria. Joo. Minä lisään sen. Minusta se maistuu hyvältä. Joo, niin minustakin. Se on makeaa. Entä mitä tässä tehdään? Mitä kuvassa tapahtuu? Puhalta. Joo. Kyllä kuka puhaltaa? Lapsi. Lapsi, poika. Ja minkä? Ilmapallo. Ilmapallo. Joo. No juhlia. Miten juhlitaan? Miten kuvassa juhlitaan? Mitä tytöllä on? Onko koristella? Joo. Se on ehkä poika. Joo. Entäs tyttö? Joo, oikein. Hän juo. Joo.
mitä heillä on päässä. Juhlahatut. Joo. Ja naamari. Vappuna voidaan laittaa naamari. Millainen naamari on? Vähän korkea. Hauska. Hauska. Mitä sanottiin ennen hauskaa? Vähän. Korkea. Ehkä. Korkea. Ja värikäs. Värikäs, kyllä. Nimenomaan hauska. Tarkoitus on näyttää hauskalta. Ylioppilas. Mitä ylioppilaat tekevät vappuna? He tanssivat vappuna. Kyllä. Mitäs koristella? Miten vappuna koristellaan? Mitä käytetään koristeina? Elmapallo. Joo. No. Muistaako kukaan, mitä nämä ovat? Serpentiini. Joo. Skoolata. Mitä tarkoittaa skoolata? Mitä tehdään, kun skoolataan? Kippis. Joo. Joo. Entäs korkata? Voidaan sanoa, me korkattiin pullo viiniä. Mitä se tarkoittaa?
se tarkoittaa avata pullon. Joo. Joo, aivan oikein. No, vappuna voidaan käydä piknikillä. Millainen piknik on? Missä käydään piknikillä? Mitä siellä syödään? Me käydään piknikillä metsään, ehkä. Joo. Me grillataan ystävien kanssa. No mitä te syötte tai juotte? Me syömme paljon lihaa. En muista vegetables. Vihanneksia. Joo, kiitos. Vihanneksia. Makkara. Grillään makkara. Joo, esimerkiksi makkara. Joo. No juhlat tai juhlia yhdessä. Miten vappua juhlitaan? Ulkona on tosi hauskaa, koska ihmiset tanssivat. Joo. Mitä vappuna tehdään? Eikä on hyvässä ihmiset menevät mukille. Joo. No mitä muuta vappuna tehdään? Osaisitko Riku kertoa, mitä vappuna tehdään? Mä kavereiden kanssa ulkoilu. Joo, esimerkiksi kauppankin mä kävin. Joo. Otamme olutta, sitten juopattelemme. Joo. Niin varmaan kaupungilla. Joo, kyllä. Mitä tarkoittaa munkille? Ihmiset menevät munkille. Munkille. Munkki oli... Minäpäs näytän.
tämä on munkki. Niin mennä munkille, menevät syömään munkkia. Okay. Kyllä. No. Siinä oli tämän päivän tunti. Kiitos kaikille. Kiitoksia. Kiitos paljon.